Valo on yksi tärkeimmistä ja tärkein asia valo- ja videokuvauksessa. Sen takia kannattaa miettiä tarkkaan, minkälaisia valoja hankkii, minkälaisia valoja tarvitsee. Tänään keskustellaan tästä, eli Fomein LED-valosta 300-wattinen RGB-ominaisuuksia. Laitetaan valo päälle ja katsotaan minkälaista valotehoa te antaa. Niin kuin huomaatte, niin valoteho on aika rutkasti. Ja heti tuli yksi ero esille verrattuna Kodoksiin, nimittäin se, että tässä saa valotehon säädettyä himmennetty 0%. Eli Kodoksissa jää 10% ja tässä pääsee 0%. Nyt vaihdettiin paikkoja, eli Fomein valo meni diffuusori kanssa tuohon noin. Ja tähän kiinnitettiin tämä Kodoks SL60, joka äskeistä videotosta valotti. Täytyy sanoa, että tuossa Fomeissa joka kohta tuntuu laadukkaammalta kuin tässä Kodoksessa. Niin tämä oven kiinnitysmekanismi, kuin itse kupu, maalipinnat, johdon kiinnitys, siinä ei ole pelkoa, että johto irtoaa tai löystyy kesken kaiken. Mekanismi, jolla kiinnitetään jalustaan. Mekanismi, jolla käännetään lamppu oikeaan asentoon. Joka ikinen asia tuntuu tuossa Fomeissa olevan paremmin suunniteltu, paremmin ja laadukkaammin tehty. Toki onhan se moninkertaisesti kalliimpikin. Nyt on Fomeissa otettu diffuusori pois ja valo heijastetaan takan kautta. Täytyy sanoa, että valo on tällä lailla kuvattuna todella kirkas ja valoteho riittää niin paljon, että iso luku on melkein minimissä. Laitoin Fomeihin reflektorin kiinni ja osoittamaan suoraan päin näköön. Ja tällä hetkellä se on 100% 5500 kelviniä ja iso luku on laitettu kamerassa niin pienelle kuin mahdollista. Lisäksi aukkoa on pienennetty. Ja täytyy sanoa, että on kyllä hitsin kirkasta. Tehdään pieni valotesti. Tässä on Kodoks SL60V päällä 100% teholla. Laitetaan seuraavaksi päälle Fomein LEDi DMX300BX. Niin kuin huomataan, on Fomei ihan selvästi kirkkaampi. Tällä hetkellä Fomei on 100% teholla. Nyt olen 4 päivää tutustunut Fomein valoon ja täytyy sanoa, että tykkään siitä paljon. Siinä on moni asia suunniteltu hyvin ja toteutettu hyvin. Esimerkiksi verrattuna Kodoksin SL60:een kiinnikkeet on toteutettu sillä lailla, että ne eivät pääse irtoamaan, eli näissä on lukot. Fomeissa on kontrollipaneeli. Fomeen paneeli on hyvin suunniteltu, hyvin toteutettu. Täältä tapahtuu valotehojen säädöt ja kelvilukujen säädöt. Ja se, mikä tekee tästä erittäin hyvän, mistä tykkään paljon, täällä takana on paikka VA-kuleve-paristolle. Ei tarvitse erikseen nostaa sitä varten adaptereita tai muita lisälaitteita. Fomeen kiinnitysmekanismin jalustaan on täyttä metallia. Lisäksi täältä löytyy lukko, joka estää sen, ettei Fomeen pääse vahingossa irtoamaan. Eli lukko pannetaan pohjaan ja nostetaan. Löytyy tuosta. Ja Fomei napsahtaa nätisti paikalle. Fomeen kippi on myös hyvin suunniteltu. Isosta mutterista asetetaan auki. Voidaan asettaa Fomei tarkalleen siihen asentoon, kun halutaan. Ja sen jälkeen lukitus. Lukitus on sen verran hyvin tehty, että vaikka tähän laittaa raskaammankin diffuusorin, niin Fomei ei siitä lähde mihinkään suuntaan notkumaan.
kaiken kaikkiaan fomeista on jäänyt hyvän maku. Fomeita tuo maahan ja myy studiovarustamo Konalassa.